Tervetuloa kuukausikatsauksen pariin sinä siellä ruudun toisella puolella. Ja tällä kertaahan meillä on käsittelyssä marraskuu vuonna 2024. Ja ennen kuin mennään itse tilastoihin ja tapahtumiin, mitä kuukauden aikana oli, niin pikku vinkki sulle. Laita tää kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja niitä peukkuja saa laittaa ylös, alas ja kommenttia. Mä mielelläni luen niitä ja vielä mieluummin melkein vastailen niihin. Et laittakaa ihmeessä kommenttia, mitä nyt mieleenne juolahtaakin ja mihin videoon juolahtaakin. Mut mennään sitten itse kuukausikatsauksen pariin. Mä vilkuilen tonne suuntaan, koska mulla on siellä muistilappu. Tällä kertaa mulla ei ole tablettia tässä, mistä katella, vaan mä katselen tosta paperilta. Mä tulin tänne hienosti oikein joulukoristeen viereen. Mut joo, ensinnäkin mä julkaisin marraskuussa 5 pitkää videoa, eli aivan tavanomainen määrä, mitä mulla yleisestikin tulee. Sehän on ollut siinä 4-6, niin toi osuu just sinne väliin. Ja nyt joulukuussa varmaan tulee pikkuseen enemmän, veikkaisin, kun tässä on ollut pari aihetta, ajankohtaista sellaista. Sitten noita lyhkäisiä shorts-videoita tuli tehtyä nyt 8 kappaletta. Niin kuin mä tuossa muutama kuukausi sitten kuukausikatsauksella lupasin ottaa itseäni niskasta kiinni verbaalisesti ja nyt jopa fyysisesti, niin näin on tullut siis tehtyä, kun siinä oli useampi kuukausi, milloin tuli vaan yksittäisiä shortseja. Nyt on ollut sekä videoista leikattuja että sit ihan erillisiä shortspätkiä välillä. Ja ne onneksi on jopa toiminut, ne on tuonut teitä katsojia vähän lisää ja niitä on kiva myöskin tehdä, kun ne on semmosia, kun yhtäkkiä kun tulee sopiva tilanne, niin hitsi mä kuvaankin tästä tämmöisen lyhkäisen saman tien ja pistää ilmoille. Mut jees, se siitä, eli 5 pitkää, 8 shortsia. Ja sitten paljonko te niitä katoitte? Niin katselukertoja oli 10 413. Tässä on siis molemmat formaatit mukana. Ja aikaa te olette kuluttanut niiden katsomiseen marraskuussa 717,4 tuntia. Nämä molemmat on pikkusen pienempiä lukuja kuin paris edellisessä kuukaudessa, mikä on ihan siinä mielessä ymmärrettävää shorts-videoiden kasvumäärästä jo huolimatta, ei johtuen vaan huolimatta, koska paljoltihan mun videot on enemmän semmosia kesään painottuvia, mutta mä oon nyt pyrkinyt kuvaamaan tänä vuonna jo vähän valmiiksi semmosia kesäaiheita, mitä mä pystyn sitten julkaisemaan tässä pikkuhiljaa pitkin talveen. Ja toki mä käyn kuvailemassa jatkuvasti lisää, jos olosuhteet ja aikataulut antaa periksi, koska mulla on aika kasa ylhäällä mielenkiintoisia kohteita, jopa suht läheltä kotiani tai kotikaupunkiani, mutta että toi valon määrä tähän aikaan vuodesta ja sitten myöskin lumipeite välillä aina vähän haittaa kohteiden löytämistä ja niihin pääsemistä ja sitten siellä on vettä ja plää plää plää, mutta yritän käydä tässä talvellakin kuvailemassa. Ja sitten mitä tulee tilaajamäärän kehitykseen, niin tilaajamäärä kasvoi 22 tilaajalla. Taaskaan ei tullut katsottua montako oli lähtijää, mutta 22 tilaajaa enemmän oli kuun viimeisenä päivänä kuin kuun ensimmäisenä päivänä. Tai oikeastaan edellisen kuun viimeisenä, jos siinä nyt on sattunut eka päivä joku tulemaan. Mutta se siitä kohdasta, mennään seuraavaan. Näistä katsojista, niin uusia katsojia oli noin 4000. Eli noin 4000 ihmistä löysi ensimmäisen kerran kanavan nyt marraskuun aikana. Ja palaavia katsojia oli sitten pikkusen vajaa, eli joku 3500 tai oliko vähän reilu 3500. Siis eri henkilöä. Eli yhteensä nämä henkilöt katsoi siis se reilu 10 000 kertaa. Ja sitten seuraavaan kohtaan, eli sikin mä oon laittanut tuon, eli missä näitä mun videoita on katsottu? No ei ole varmasti kellekään kovin suuri yllätys, että ylivoimaisena ykkösenä
maantieteellisesti on Suomi. Kakkosena tulee Ruotsi. Ja sitten ainakin itselle vähän yllätyksenä ja muistaakseni ensimmäistä kertaa kolmantena on Saksa. Sitten pienemmillä osuuksilla oli muita maata. Että oli USAta, Hollantia, taisi olla Taivani, Intia. Mutta kuitenkin nämä kolme oli ne ainoat, missä voi sanoa, että oli merkittäviä määriä katsojia. Ja sitten nykyisinhän nämä mun filmit on pääsääntöisesti tekstitetty useammalle kielelle. Niin tekstityksissä taas yllättäen se suomi oli ykkönen. Varmaan johtuu siitä, että monen asetukset on niin, että se oletuksena antaa sen suomen sinne ekaksi, eikä niin sanotusti tekstittämätön. Et 23% on katsonut suomenkielisellä tekstillä. Ja sitten oliko se jotakin 5% luokkaa, kun oli katsottu sitten englanninkielisellä tekstityksellä. Ja sitten taas pienissä määrin muita kieliä. Ja sitten mitä mennään tuohon katseluaikoihin vielä vähän tarkemmin, niin te, jotka olette tilanneet tämän kanavan, niin katsoitte noin 20% kaikista katseluajoista. Ja sitten taas henkilöt, jotka ei ole tilanneet tätä kanavaa, on kattoneet 80% katseluajasta. Elikkä 4/5 teistä on ollut sellaisia, jotka ei ole vielä tilannut kanavaa. Joten kehotus uudelleen. Jos et ole vielä tilannut, niin pistä tilaukseen. Ja näihin tilauksiin liittyen taisin viime kuukausikatsauksessa kysellä, että onko kiinnostusta, jos teen jonkinnäköistä kanavajulkaisua tai tämmöistä kanavajäsenyysjuttua. Niin en ole saanut siihen liittyen kuin pari tekstiviestiä ja yhden sähköpostin, en ainoatakaan YouTube-kommenttia. Mutta siellä toivottiin sitä, että jos mä sellaisen tekisin, niin nimenomaan se etu, mikä tulisi kanavajäsenille, oli se, että sinne tulisi videot nähtäväksi aikaisemmin kuin mitä ne tulee nähtäväksi sitten ihan ilman jäsenyyttä. No mä sitä mietin, että mulla on toki valmiiksi tehtyjä videoita, mutta se tarkoittaa sitten, että mä lataan ne jo nyt YouTubeen. Ja koska mä en tiedä, vaikka mä joskus tässä muuttaisin vaikka kanavatunnaria tai jotain, niin sitten ne videot on jo siellä ja mä en voi sitä tunnaria vaihtaa. Mutta mä harkitsen, ehkä mä teen niin ja lataan sinne jotain. Ja toinen, mitä näissä viesteissä sanottiin, niin olisi kiva, että sinne julkaisisi shorts-videoita, joissa mä kenties kertoisin etukäteen, että mä oon nyt menossa sellaiseen paikkaan kuvaan. Mutta en välttämättä kertoisi vielä, koska se video tulee tai muuta. Että tekisin tämmöisiä niin sanotusti lyhkäisiä tiisereitä sinne, että tämmöiseen paikkaan menossa ja sieltä on video joskus tulossa. Aikataulua en vielä tiedä, mutta julkaisen se teille kanavatilaajille heti kun se on. Mutta tämmöinen on ehkä tulossa, en tiedä. Samoin tullut pari kertaa pyyntö, kun mä oon arponut niitä mukeja, niitä Timon Taipaleen mukeja, että voisiko olla mahdollisuutta ostaa jollakin Timon Taipaleen tekstillä tai valokuvalla tai muulla olevia mukeja, niin se on yksi harkinta, että monella kanavallahan on semmoinen, että niillä on kauppa, mä en tiedä edes mikä se mesta on, mikä ne tekee, ei niillä itsellä niitä varastossa ole, vaan jossakin teettävät sitä mukaan tai joku tämmöinen. Täytyy selvittää, mikä se kauppa on tai mikä se paja on, mikä ne tekee. Mutta joku tekee ne mukit ja lippalakit sitä mukaan ja toimittaa, kun joku tilaa ja sitten tämä kanavanpitäjä saa todennäköisesti siinä jonkun 10% profiikan tai jotain. Mutta mä selvitään sitäkin, mutta se ei liity kanavajäsenyyteen, se on sitten ihan erikseen, mutta se on ainakin toistaiseksi sitä semmoinen hyvin tonne syrjään työnnetty juttu. Mutta se kanavajäsenyys, se voi olla, että aukaisen sen joskus vuodenvaihteen jälkeen, katsotaan. Mutta joo, hei, nyt mä oon höpissyt tähän kaikkeen loppuun, mitä ei tähän niin sanotusti kuulus. Mutta
toivottavasti jaksoit senkin kuunnella ja tehdään niin, että hei, nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens!